Elikkäs tois niinku päättäreitten aika ja traktorit olisi tarkoitus niinku mennä päättäreihin. Tässä nyt laitan vehkeet tulille ja oottelen sitten varmaan paria kaveria. 4 minuutin päästä pitäisi olla tässä porukan. Lähdetään sitä letkassa. Kylää kohti. Sillä olisi tarkoitus lähteä. Elikkäs tosiaan ollaan nyt päästy liikkeelle. Siellä on kaveri edes tuollaisella Nokileka Fiatilla. Täällä on para-aikaa, sanotaan näitä 1/3 päästy matkasta ja täällä ei oo edeltä, tuo sai kiinni ja tuo on tosi kaukana edes yksi päästään T6 kavereita kanssa niin edellä ja näin. Katsotaan koulun seudulla lisää. Jumalauta nyt ahtoo koko ajan 2,5 kiloa lykkää. Jumalauta ja tulee nokiin. Peruskoulu loppu on, loppu on, loppu on. Peruskoulu loppu on, koulu loppu on. Jotkut kärsii vieläkin, vieläkin, vieläkin. Jotkut kärsii vieläkin peruskoulusta. Kohta me mennään juhlimaan, juhlimaan, juhlimaan. Kohta me mennään juhlimaan päättäjäisiä.
Katselen hiljaa sivusta ja ihmettelen vain syvästi, kuinka taas tässä näin kävi. Kiitos Alavuden yläkoulu 3 vuodesta. Seksikästä kesää kaikille.